Hiljaisuus. Nyt alkaa turpakäräjät. Tervetuloa Ravinetin turpakäräjille tällä viikolla. Vaikka Elitloppet lähestyy jo puolentoista viikon päässä, niin keskitytään aika paljon Kuopio Steaks viikonloppuun, joka on nyt tulevana viikonloppuna, koska meillä on tänään semmoisia vieraita, joilla on paljon sanottavaa Kuopio Steaksin hevosista ja varsinkin myös Biofarm Cupin finaalin yhdestä hevosesta. Meillä on tänään vieraana Emma Väre, ensinnäkin tervetuloa. Kiitos. Kaisa Toivonen, tervetuloa. Kiitos. Ja Erkki-Pekka Mäkin. Kiitos. Aloitetaan vähän vieraiden kuulumisista, vaikka EP:stä, mitäs miehellä menee? Hyvin menee. Korva on vähän lukossa, mutta muuten ihan ok. Että kuulet kuitenkin. Joo, aika pöliä uloo. Normaalia peliä. Joo, vähän vielä. Palataan sun hevosiin ehkä vähän myöhempänä lisää. Mitäs Kaisa, sulle on tullut uusia vahvistuksia talliin. Kerro vähän niistä. Joo, ja toinen uusista on vielä matkallakin jossain kohtaa Ruotsia, mutta Tanskasta kaksi hevosta, toinen semmoinen toivottavasti avoimen tason tamma ja toinen sitten avoimen tason run. Niin tamma on tullutkin. Joo, se on ollut kuukauden verran ja pitäisi tartata kahden viikon päästä täällä. Okei, miltä tuntuu? Ihan jees, se on semmoinen niinku perushevonen positiivisessa mielessä, että ei ole mitään, niinku, tuskin sen kautta tulee mitään ylläreitä. Että on ollut hyvä varma suorittaja ja hyvä kilpahevonen, että se on ollut niitä ihan parhaita tammoja siellä, että yritetään jatkaa siitä. Ja sä kävit ne koeajamassakin siellä silloin. Joo, tai niinku, että me oltiin niinku etsimässä, ei juuri näitä hevosia oikeastaan, mutta että mä ajoin siellä useampia hevosia ja nää sitten, tai itse asiassa tämä Tango Wang, niin tuli niinku paljon monta viikkoa sitten myöhemmin sen ostopäätös. Et oikeastaan sitä mä en mennyt sinne ollenkaan kattoo enkä kokeilemaan, mutta se vähän niinku tarttu mukaan sitten myöhemmin. No, pakko kysyä vielä, mitä I'm Just a Sundille kuuluu tällä haava. Mä just talutin tänään sen laitumelle, että se saa pari viikkoa nyt huilata, että siinä on joku virus ja vähän lihaspuolella ongelmia ja siis sille ei ole nyt kaikki hyvin. Tuskin mitään kauhean isoa, mutta et jos sillä nyt ajetaan kilpaa, niin voi tulla niinku vielä isompia ongelmia. Et se saa nyt pari viikkoa vetää henkeä ja hoidetaan vähän ja kun ei oikein mitään muuta keksitä, niin annetaan sen levät, nauttia kesästä. Ja starttaaminen sitten joskus. No voi olla, että se kesäkuussa jo starttaa. Ei se, siis eihän, vaikka tuommoinen on pari viikkoa laitumella, niin eihän se siitä niin kuin kunto tai mikään niin kuin häviä yhtään mihinkään, että tekee varmasti vaan hyvää. Mitäs Emma, sä ajoit tuoreemman voittos täällä Vermun paikallisraveissa. Kerro, minkälainen tapahtuma oli paikallisravit? No täällä oli tosi hyvä keli, niin sehän on aina kiva, kun on tuommoisia, jotka harrastelee pääasiassa, tulee niin kuin tänne ajamaan kilpaa, niin mikä se on mukavampaa niille laskea hyvällä kesäkelillä. Ja kesäravikausi alkaa, kuinka mielenkiinnolla odottelet kaikkia kesäratoja tässä lähiviikkoina? No, kyllä mä tykkään niissä käydä, että niissä on aina hyvä tunnelma ja paljon porukkaa paikalla, niin kyllä se on aina positiivista. Mitäs oman tallin kuulumiset, mitä tulee seuraavaksi starttiin? No, nyt on tällä viikolla on Herman Halmi ja ensi viikolla on sitten muutama muu, että Karle Männillä nyt tässä tähtäillään vähän Suurhollolaa. Koitetaan, jos päästään alkueriä pidemmälle. Se onkin mielenkiintoinen hevonen ollut kaiken kaikkiaan projekti, mikä on takana siellä. On, että se on kyllä yllättänyt meidät niin kuin monta kertaa tosi positiivisesti, että se on kyllä ylittänyt kaikki odotukset, mitä siihen hevoseen ladattiin, että mä kyllä tykkään siitä tosi paljon. Palataan viime viikonlopun tapahtumiin vielä hetkeksi aikaa, eli Number One oli lauantaina Oulussa se päälähtö, ja Next Direction paineli 11.1 rataennätyksen. EP, millä mielin kattelit? Joo, kyllähän se on hyvä hevonen. Että koko aika parantaa nytten, että nyt on niin kuin Hulkkosen valmennettava lähtenyt oikein lentoon. Että hyvältä näyttää. Että saa nähdä, meneekö hän sinne Harper Hannoveriin. Jostain mä luin semmoista, mutta tänään oli jossain, että ei lähtisi Ruotsiin. Se Sulvallan toi kaveri, joka sinne niitä hevosia valitsee, niin hänen kommentti oli, että tämä ei, Next Direction ei tulisi ulkomaille, että Hulkkonen pysyy Suomessa, mutta mä ymmärsin, että se voisi sinne Harper Hannoveriin mennä vaikka. Joo, se olisi aika mielenkiintoinen hevonen siihen. Että niin, ja se oli tavallaan myös hevonen, mitä ne Elitloppet mielessä jopa seurasi silloin. Mutta ehkä viisasta, että ei mene vielä siihen Elitloppet. Niin, eikö se ole maksettu Suurhollolaan? Joo. Niin sitten taas Suurhollolaan
niin, mutta se pääsee suoraan välieriin varmaan. Todennäköisesti. Joo, mutta siinä taas... Silleen ei taas ole sitten niinku sotke sitä. Niin. Joo. Mutta eikö Hulkkonen just ilmoittanut, että ajaa Kymi GP:n? Joo. Niin. Että kaikki sitä yrittää repiä omalle. Niin. Ja sitten myös Suurhollolasta hän on sanonut, että peräkkäisinä päivinä ajaminen ei oikein houkuttelisi. Voi olla, että Harper Hannoveriin ei lähde sitten. Todennäköisesti. Niin, ja mun mielestä se viesti oli se, että ei lähdetä ulkomaille. Miten kai sä ajattelet tavallaan, kun ravifaninahan ajattelee, että totta kai pitäisi lähteä joka paikkaan, mutta miten sitä valmentaja ajattelee, jos tulee niinku ulkomaille kutsu? Sehän riippuu niin hevosesta ja hevosen iästä ja siitä niinku vaiheessa, missä se on uraansa ja mitä sillä voi olla niinku edessä ja sinä kautena, että jos tuolla selkeästi tähdätään johonkin muualle, niin sitten se ulkomaanreissu voi niinku sitten pilata, vaikka se menisi tavallaan ihan hyvinkin, mutta että kuljetus voi rasittaa ja näin, kun sitä ei tiedetä, että jos sekään ei ole reissannut ennen hirveästi, niin ei haluta ottaa sitä riskiä. Miten EP, sulla on Graceful Swamp, joka varmaan olisi mielenkiintoinen ollut, miksei vaikka Elite Loppet viikonvaihteeseen. Kyllä tuo pojat aika lailla mua moitti nytkin, kun Koivunen ja Perttunen ja Holopainen, kaikki oli sitä mieltä, että hullu mies, kun sulla on nyt tommonen hevonen, että et lähde sinne, mutta just näin, että totta kai mä voisin sen kanssa sinne lähteä, mutta nyt kun kerran tommonen hevonen on, niin kyllä sitä mielellään, että siitä olisi vähän sitten pisemmäksi aikaa iloa, että en mäkään halua sitä nyt syödä tässä, että nämä Suomi-reisut on kuitenkin helppoja, nämä on päiväreisuja ja sehän on oori, sanotaan näin. Ja sitten kun tuonne laivalle lähdetään ja jos siellä on joku pöpö siellä Ruotsissa, siinä voi mennä kesä. Ja sitten kyllä tämä tarvii ottaa huomioon, tämä kevät, tämä toukokuu on semmoista, että nämä hevoset ylisuorittaa koko aika pikkusen. Pikkusen mennään niissä lähdöissä, niin kuin siellä Sulvallakin on semmoinen, että kun kuka siellä tarttaa, niin kyllä se kesä vähän on ohitte. Se on ne vaan, ne pikkusen enemmän, siellä pikkusen... ottaa se hevonen itse itsestään enemmän, mitä se välttämättä normaalisti, huippuolosuhteet, mahtava yleisö siellä, niin kyllä ne ole tyhmiä ne hevoset, että ne haluaa siellä lyödä kaikki lautaan. Siinä voi tulla pitkiä sitten palautumisjaksoja. Mielenkiintoista, että pitäisihän munkin sinne nyt mennä, mutta paskat on jätkällä housussa, en näköjään ilmoittanut. Lähdetkö risteilylle sitten sen? Lähden, sen takiahan mä hevosta laitan. Että... Selvis sekin. Niin, lomareisuhan siinä on, niin kuin, että jos siinä on hevonen mukana, niin ei se vaan ole lomareisu. Viime vuonnakin oli hyvä lomareisu ja perjantaina käsi ylös ja varsa mukaan, niin voi helvetti. Työreisu. Mites käy tänä yritetään nyt olla edes huutamatta varsaa. Joo. Lähteekö Emma ostoksille huutokauppaan? En lähde huutokauppa-ostoksille, että mä lähden sillä Jajojanne laivalla, niin siinä pysyy sitten poissa semmoisista pahateossa. Mutta siinäkin se voi ottaa myös koville. Se todennäköisesti ottaa koville. No, puhutaan sen verran vielä Elite Loppet viikonvaihteesta, että Hollywood Hills on mahdollisesti lähdössä Harper Hanoveriin, mistä mainitsitkin Harper Hanoveri, eli 3100 metriä. Äkkiseltään kuulostaa vähän kovalta tehtävältä sille, mutta... Miten Emma ajattelee, että se voitti lauantaina Oulussa? No kyllä mä ymmärrän sen niiden niin kuin idean siinä, että hevonen on kuitenkin parhaimmillaan 3000 ja he sanoo, että he ottaa sen niin kuin elämyksenä, että kun heillä on oma hevonen ja sillä on 5 tikkuu taulussa, niin nyt on niin kuin se paikka, että joko nyt tai sitten ei koskaan. Että kyllähän sen täytyy näistä Suomen ajoista tiputtaa tietenkin sinne Sulvalla viikonlopulle, mutta se tulee kyllä, niin kuin, kyllä pari sekuntia tippuu Suomen ajoista jo ihan sillä, kun menee sinne. Kaisan valmennettava on joskus ollut mukanakin Harper Hanoverissa, muistanko oikein? Ei ole. Okay. Muistat väärin. Okay. Darth Vader on juossut siinä viikonloppuna kyllä, mutta aivan. Ei joo. Ollut mukana. Joo, sekoitin siihen. Joo. Okay. Harmi, kun ei ole. Mm. Lähtisitkö Hollywood Hillsin kanssa? No siis elämyksenä joo, mutta kyllä mä näen silleen, että tehtävä tulee olla todella kova, koska siis palkintohan tänä vuonna... käsittääkseni isompi kuin aikaisemmin. Joo, 900 000 kuulua. Niin, ja tulee todella hyvät hevoset siihen. Siis oikeasti tosi varmaan parempia hevosia, mitä on koskaan ollut Harper Hanoverissa, niin se tulee olla kylmää kyytiä. Mutta elämyksenä ja näin siis ymmärrän täysin, mutta tuskin lähtisin omalla. No viime viikolla yksi säväyttäjistä oli myös Ranch Kelly, joka voitti Best Lady Jokimaalla, niin siinä on nyt vähän mietinnän paikka, kun hevonen on tavallaan menossa siitokseen ja nyt menee tosi hyvin ne startit, niin mitä EP sä no nyt pitää siitä, ilman muuta sinne Sulvallaan lähteä. Että onhan se Tyrkyllä ollut monta kertaa sinne Euroopan mestaruus, mutta munkin tamma oli siellä 2 kertaa ja hienoja reisuja. Mutta se jubileumspokal silloin heinäkuun 18. päivä siinä heinäkuun puolivälin jälkeisillä
keskiviikkona, niin se on ihan, mä suosittelen sitä, että ihmiset lähtee silloin sinne Sulvallaan. Se on ihan mahtava ilta, se keskiviikkoilta. Se on maailman parasta raviurheilua. Se on selkeämpi kuin tämä, tämä on semmoinen hullunmylly tämä Elitloopet. Mm-hmm. Että niin kuin mä hevosen kanssa mieluummin käyn siellä normaali keskiviikkoina ja normaali viikonloppuina Demideveluven kanssa, että 2015 loppua 16 talvella, niin mä ajoin 30 sieltä sisään rahaa, muutama reisu, 3-4 reisua, että mulla on hyvät muistot ja kivoja kavereita. Siellä on, ne ottaa tosi hyvin vastaan ja heidän kanssa on tosi kiva ajaa kilpaa. Että suosittelen ja Hollywood Hills ilman muuta sinne, että nyt tai ei koskaan. Mm. Ja Suomesta on lähdössä myös vahva ponijoukkue tänäkin vuonna. Ja joo. Poneista puheen ollen Nina Hänninen viime viikolla, hänestä tuli kaikkien aikojen voitokkain ponikuski Suomessa, 171 voittoa. Minkälainen lukema se on ponilähdöistä kerätä? No on se kyllä ihan huikea. Että silloin kun me on ajettu noiden Joni, Petteri ja Santu ja noiden kanssa, niin ei meillä ollut kellään niin kuin chanssiäkään. Ei se ajaa, vaikka olisi voittanut kaikki lähdöt. Että nämä ajaa niin paljon ja ne nyt on niin paljon niitä ponilähtöjä, on tosi paljon poniraveja ja kaikkea, että ne saa niin kuin mahdollisuuksiakin ajaa tosi paljon. Se on ihan hirveän hyvä juttu, että saa niin kuin kokemusta. Paljon sä ajoit voittoja poneilla, muistatko yhtä? 25, mä ajoin 200 lähtöä siellä. Joo. No millainen ponnahduslauta se on sitten taas niin kuin hevosten puolella, tai lähinnä niin päin, että millainen hyppäys se on poneista siirtyä sitten kokonaan hevosten pariin? Mulle ehkä se ei silleen ollut niin kuin se, tavallaan niin kuin poneista hevosiin siirtyminen ei ollut mikään iso juttu, koska mä olin kuitenkin ajanut hevosilla kotona ja päässyt silleen siihen tatsiin. Mutta sitten taas niinku rutiinin kannalta, niin sehän on ihan superhyvä, että ajaa niitä ponilähtöjä ja kaikkea. Sä opit volttaamaan, sä opit lähteä auton takaa, opit kaikki niinku perusjutut, mitä tarvitaan, kun sä tuut raveihin. Niin sulla on niinku semmoinen sisäinen kello on jo niinku olemassa sitten, että sitten tulee vaan se, että vauhti on niinku kovempaa. Saanko mä vielä tuohon ponihommaan sanoa sen verran, että mun mielestä, että ne lapset oppii sitä ponia hoitaan ja valmentaa. Siis me tarvitaan niitä valmentajia. Kyllä meillä ohjastajia on tämä nuori kaveri, nuori plikka, kun se saa ohja käteen, se on aika äkkiä hyvä kuski. Mutta niitä valmentajia ja sitä hevosen lukutaitoa, niin se olisi, jos ne oppisivat sen ponin kanssa, sieltä olisi oikein kiinnostuneita siihen hoitohommaan ja valmentamiseen. Tämä olisi se juttu. Mä oon ihan samaa mieltä. Että siitä meillä on tulee olemaan sanotaan seuraava 20 vuotta, kun on mennyt, niin sen jälkeen, missä meillä on niitä valmentajia, jotka osaa lukea hevosta. Että siihen pitää kiinnittää huomioon, että hyvät ihmiset, nuoret ihmiset, ruvekkaa niitä hevosia katsoa siellä kotona sillä silmällä. Kyllä se on sitten helppoa, kun on hyvä hevonen, niin tänne raviralle tulla. Siinä ei ole mitään enää sen jälkeen. Tuossa on niin kuin se paras puoli, niin kuin näissä kun touhuu ponien kanssa, niin silloin tulee kauhean vastuu. Kyllä. Niin kun sä opit ottaa niin vastuuta. Se on sitä just se käy niin kuin kaikkiin hommiin, kyllä, siis niin kuin elämässä yleensäkin. Että säkin oot varmaan 4 vanhasta jo siellä ponin kanssa mennyt. Niin sitten sä oot tiennyt, että nyt vaan pitää sinne mennä. Tulee se. Mikä on sitten se reitti, jos mä ajattelen itse, niin tietysti mä oon niin kuin silleen vanhempi, ettei silloin ollutkaan oikein ponihommaa, mutta että kyllä mä ajattelen niin kuin 10-15 tai 10, reilu 10 vuotta sitten, kun on niin kuin, että mä ajattelin, että vitsi, musta tulee valmentaja, ei ole, siihen ei ollut mitään polkua. Ei minkään, mä en tiedä, onko se oikein tänä päivänäkään, että se, ei kaikki ei voi olla ohjastajia, että niitä valmentajia on tultava, ja kyllä mä olisin ainakin niin kuin tarvinnut hirveästi niin kuin tukea ja neuvontaa ja kaikkea, kun nyt on kumminkin on salamakypärää sitä ja tätä, ja hirveästi niin kuin sitä ohjastajia nostatetaan, mutta se ohjastajia riittää kyllä, mutta sitten ne, ketkä, koska se on myös, niin kuin, että ne, jotka rupeaa valmentajaksi, niin se on ihan järkyttävä taloudellinenkin riski jo ruveta siihen, ja siihen sä, et, ei riitä, että sä ostat ajokassin ja kypärä. Se vaatii niin paljon kaikkea, ja siihen niin kuin jo ihan tämmöisen taloudenpitoon kaikkeen tarvittaisiin niin paljon niin kuin apua, ja mun mielestä se olisi niin kuin ravivalmentajien yhdistyksen asia myös. Ja niin, tavallaan voisi olla jotenkin siihen niin kuin lisenssin saamiseen liittyvä. Niin, nimenomaan, sille, että joku polku siihen. Jotenkin niin kuin basic. Joo. Niin, ja sitten muutenkin niin kuin se, että niitä nuoria valmentajia, niin niitä jotenkin kaivettaisiin esiin ja ruvettaisiin tukemaan. Ja niin kuin, tosiaan kyllä mä olisin kaivannut silloin 20-vuotiaana tosi paljon niin kuin siihen apua ja tukea. Ja voisiko raviradat olla yksi kanssa? Kyllä. Just sanoa, että Pilvenmäkihän on nyt niin kuin aloittanut semmoisen, tänä vuonna tuli uusi semmoinen Trotting Dream Team, ja se on tavallaan vähän niin kuin ajatuksena, että se on niin kuin jatko niin kuin salamakypärille, ja sitten nimenomaan painottuu siihen niin kuin valmennuspuoleen. Että meitä on nyt niin kuin 3 siinä,
ja tota, se on niinku tarkoitus, että siihen joka vuosi tulee pari lisää. Mä koen taas, että sä oot niinku ammatti-ihminen niin, sellaisen, että sä tarvitsis siinä... niinku niille, jotka on niinku... Joo, ei, mä ajattelin, että sä oot alan ammattilainen. Mutta nyt siinä on esimerkiksi niin. Yksi, joka on tässä tota, niinku klinikalla töissä. Joo. Niin hänellä just on nyt 1-2 hevosta. Niin hän on nyt niinku siinä kanssa mukana. Ja sitten on just se idea, että nytkin me oltiin niinku mäkitulokkaalla ajamassa yhtenä päivänä. Ja sitten on tarkoitus, niinku, että sitä kautta tavallaan, että sä saat niinku kontakteja. Ja sitten niin. Sä voit kysyä, että sulla on joku, kenen kanssa tullut tekemisissä. Että sä voit niinku uskallat mennä kysymään luoda väissä. Kontakteja. Niin. Ja siihen kuuluu myös just niinku sitten... kirjanpito ja no yleensä kaikki tämmöinen typerät, tylsät raha-asiat ja kaikki se, että ei se vaan ole, että laitetaan lehteen ilmoitus, että tuo on hevonen valmennukseen. Ja pitäisi vähän, että pitää tietää, paljon sun pitää ottaa reenimaksua, että sä selviit edes niin basic-maksuista. Pitää niin. olla ALV-verovelvollinen firma niin. ensin. Niin, että ihan siis se pitäisi lähteä ihan perusasioista, mutta se, että mun mielestä niin ohjastajia niin kuin korostetaan, niin kuin, en mä sano liikaa, mutta sanotaanko ehkä, että unohdetaan ne nuoret valmentajat, koska niitä, eihän meillä niitä ole. Siis Suomihan on poikkeuksellinen, ei missään muualla maailmassa ole näin ohjastajakeskeistä niin. kuin Suomessa. Muualla se on treenari. Treenari sen tekee ja rakentaa. Tämä on semmoinen näyteikkuna tämä kilpa. Tämä on helppoa sitten siihen verrattuna, että ensin löydät sen hyvän. Kaikkihan alkaa siitä, että sinulla on hyviä hevosia. Niin. Se ei ole helppoa, mä sanon niin, näin. Niin, nimenomaan. Niin, ne pitää kaivaa ensin kyllä. jostain. Kukaan ei niitä tuo meille. Meidän ja, pitää ne hakea itse. Ja se ehkä just unohtuu. Kellä semmoinen säkä on, että joku tuo niitä, niin, niin sehän on sitten, kyllä. että se on harvinaista. Niin, kyllä. Ja just niin kuin sitä... Ehkä, niin kun nykyään ollaan niin ohjastajakeskeisiä, mutta että, no ensin tietysti se hevonenhan pitäisi olla keskiössä, joo. mutta se, että mitä kautta se hevonen siihen voittajakehään on päätynyt, niin sitä pitäisi vähän ehkä, niin kuin, että se ei ole vaan se, että se ottaa se lainaohjastaja sen tuosta portilta, että se on aika paljon kaikkea muutakin. Ja mä en väheksy ohjastaja yhtä, koska ilman niitähän tästä ei niin kuin tulisi mitään. Mutta kaikkia tarvitaan. Kaikkia tarvitaan, ja se valmentaja on kumminkin mun mielestä se aika niin kuin oleellisen. Joo. Ehkä se omistaja kumminkin oleellisin, mutta... niin kuin, se tavallaan se polku pitäisi olla niinku selkeämpi, se, niin. mitä sä teet. Kyllä se treenari tekee työt. Niinku oppia jotain. Tai ja sitten jos se treenari on hyvä johtaja, sillä on hyvä virma ja hyvät hevoset, niin ai se on hieno niin, homma. Niin, nimenomaan. Mm. Niin saatellaan vaikka tätä 90-lukulaisten marssia tuonne ohjastajamarkkinoille, niin sitähän ei ole tapahtunut laisinkaan valmentaja. Niin. Tässäkin se tulee niinku se, että se on hankalaa, niin kuin se aloittaa valmentajana. Niin, ja lähes mahdotonta. Niin. Niin, esimerkiksi mulla, niin mulla on isompi hyöty siitä, että mä pidän oppilaslisenssiin, kuin että mä niinku siirtäisin, niinku hankkisin toisen lisenssiin, jolla mä taas niinku häviäisin ne, että mä ajaisin oppilaslähtöjä ja mä olisin niinku valmentajana, koska se on tehty niinku aika monimutkaiseksi. Ja nyt esimerkiksi ammattivalmentajalisenssin hankkiminen niin on aika niin kuin pitkän työn takana. Sitten taas mä voin hankkia kilpailijalisenssin, jolla mä saan niin kuin ihan täysin vastaavasti reenaa hevosia ihan saman verran. Mutta mun ei tarvitse käydä mitään koulua. Mm-hmm. Ja mun mielestä se nyt on niin kuin vähän hölmöä. Että silloinhan tavallaan sit ammattivalmentajalisenssiltä niin kuin viedään pohjaa. Mutta ehkä se koko lisenssijärjestelmä, vaikka sitä uudistettiin, niin ehkä siinä on edelleen niin niin, vähän mutta tavallaan että se niin kuin on niin kuin just se, että sit, miksi sit tehdään niin kuin semmoinen, tai just sen takia ehkä... niin kuin moni nuori, niin pitää just sen oppilaslisenssin, koska siitä on itselleen enemmän hyötyä, kun sulla on se oppilaslisenssi, kuin että sulla olisi se valmentajalisenssi. Mäkin olen 94 vuonna laittanut Hippokseen lisenssianomuksen sisään. Oli palopäällikön todistukset, kaikki tarvittavat. Ei ole vielä tullut vastausta, että saa nähdä, että kuka sen sieltä mappiöistä löytää. Että nyt alkaisi olemaan pikkuhiljaa tarvetta. Mutta niin jos ajatellaan, että on semmoinen nuori innokas, vaikka nyt sitten ollut ammattitalilla hevosenhoitajana ja rupeaa tulemaan se, että olisi kiva tää ruveta perustaa se oma talli, niin miten se oikeasti niin tapahtuu? Sehän on niin käytännössä mahdottomuus. Niin esimerkiksi sulla on kotona niin vanhemmilla ollut aina hevosia, niin se on se sun polku taas. Mutta sitten se, jolla ei ole vaikka niin perheessä hevosia tai näin, niin ne riskit, että rupeaa, kun muutenkin yrittäminen on aika mahdotonta hommaa, niin saati sitten... Niin kuin, ei ole mitään jakua. Se on oikeastaan ihan mahdotonta. Jos sä oot ollut jonkun, sulla on niin kuin chanssi, jos sä oot ollut jonkun hyvä hevosen hoitaja, niin silloinhan sun nimi on ollut esillä. Sitä kautta taas sä voit niin kuin saada hevosia reeniin. Mutta jos sä oot, niin kuin, sulla on ollut semmoisia tavallisia hevosia, vaikka passeja, olisi hyvä työssä. Niin sit se on niin kuin heti, eihän sun niin kuin kukaan tiedä, että kuka tää on. Tää on mielenkiintoinen kysymys. Niin, ja vaikea. Ja sille mun mielestä ehdottomasti pitäisi tehdä jotain. Ja myös ihan niin kuin...
ylemmällä taholla tähän pitäisi vähän kiinnittää huomiota. Mm. Ja tämä on lajin tulevaisuuden kannalta aika oleellinen kysymys. On. Joo. Lahjakkaat aina tulee ja pääsee sitten lopulta esille, mutta kauan siinä menee. Mm. Se on ja pitkä tie, että se, pitää olla tosi niinku sinnikäs. Riitä niinku ne muutamat ihmiset, kun tarvitsisi olla aika laaja se, niinku se niin kartti. Nykyiset huiput yhtään ikärasismia lietsomatta, niin alkaa vähän vanhempia. Ja sitten erilaisia eri alihankintaa, että nimenomaan joku laittaa vaarisoja siinä, ei kaikkien tarvitse olla kilpatallinpitäjiä, että siinä on erilaisia. Mutta sekin, että se on niin asenteellista, että jos sä oot jonkun alihankkija, niin sehän niinku ravimaailmassa tarkoittaa, että sä oot niinku huono. Eihän se sitä ole. Erikoistutaanhan, niinku, onhan bisnestä voi tehdä niin monella tavalla ja tasolla, että kyllähän niinku meissä raviväessäkin on niinku sitä asenteellista ongelmaa paljon. Kyllä. Tähän löytyy parannuksia tulevaisuudessa. Niin, ja siitä olisi elinkeinoa niin kuin monelle, koska mahdollisuuksia olisi, jos ne osattaisiin käyttää. Niin, kun tätä osataan vaan, ja vähän valtio saadaan tähän mukaan ja muuta, että ruvetaan ymmärtämään, mikä työllistävä vaikutus. Tässä on ihan hirveä määrä, pystytään tarjoamaan ihmisille töitä. Mullakin on siellä parikymmentä hevosta eikä ketään töissä. Ei ole mitään järkeä työllistää ketään. Niin, vaikka tuossa pärjätään koko aika vähän, niin se tuotto on vaan niin pieni. Mä teen muutakin bisnestä siinä sivussa. Niin tässä vaan mä oon yli 70 000 tänä vuonna niin ajanut sisään rahaa, niin nämä tuotot on niin pienet, että ei tässä, kyllä tässä voidaan ruveta isoa johtajaa leikkiin, mutta herra jumala, konkurssi tulee, että kyllä siinä firmassa pitää olla jotain järkeä. Että, jos että sulle tulee konkurssi, niin edes mulle sitten. Ja mä luulen, että siinäkin voi olla semmoinen niin kuin monella, joka ehkä aloittaa ja sitten se tavallaan kuolee se idea aika äkkiä. Niin siinä voi olla sitten semmoinenkin, että sit jos saadaan niitä hevosia, niin otetaan ne niin kuin ihan sikahalvalla. Niin kuin tavallaan otetaan. Ja vääristää. Tavallaan otetaan niin kuin halvalla siksi, että saataisiin niitä hevosia paljon. Ja sitten se on taas niin kuin se, että koska kulut on kuitenkin ihan ei samat. Ei niitä voi semmoiseen paikkaan eikä saa viedä, koska hevonen tarvii ruokaa. Niin, semmoiset alalta siksi pois heti, jotka ei ymmärrä sitä. Niin, hevosten pitää olla lihavia ja komeita. Siitä samaa mieltä, että ihan liikaa hyväksytään sitä, että niitä poljetaan hintaan. Nälkiinnyttäjät pitää saada alalta pois heti. Tätä tehdään siis sen hevosen ehdoilla, ja se hevonen on se ykkösjuttu, ja se pitää, hyvä hevonen tarvii olla hienossa kunnossa. No kyllä huonompikin. Kyllä, se näinkin on, mutta sanotaan, mutta se ei ole ikinä hyvä, jos ei se ole. Niin, nimenomaan, mutta sehän niin kuin, ja varsinkin kun aika on tällainen, niin on sellaisia asioita, mihin pitää kiinnittää myös huomiota, koska niin kuin, kyllä melkein kuka tahansa erottaa sen laihahevosen. Mutta sen pitää sen reenarin ymmärtää se, että pitää aamulla nipistää itteensä perseestä. Älä pidä huonoa hevosta. Niin. Täällä ei pärjää, jos sulla on huonoja hevosia. Eikä se ole omistajallekaan oikein, sille asiakkaalle. Ei palvele yhtään ketään. Joo, rehellinen pitää olla heti. Niin, nimenomaan. Ja se totta koko kai joskus käy niin, että ikinä ei parane kenenkään hevosta ruveta moitti yleensä, kun sanoo, että tapan nyt se, niin kahden viikon päästä voittaa, niin monta kertaa tämmöinenkin, siis kyllä kaikille on tällaisia tilanteita, että vaikka ei nyt ihan noin sanokaan, mutta siis kyllä siinä kuitenkin heti varsasta sen tietää, että onko tämä nyt vai eikö tämä ole. Valitettavasti. Näin se on ikuisuuskysymys, kuinka nopeasti. Jos ei sitä tiedä, niin kyllä ihminen on väärällä alalla. Mutta siis tätä mä just, että jos sä oot aloittava valmentaja, niin sillekin se on aika, että sitten sille tulee, että pitääkö mun tietää, tiedänkö mä, enkö mä tiedä. Jos sille ei ole sitä kokemusta, se ei ole saanut sitä vielä, että ne on aika hankalia. Eihän sitä voi tiedä. Niin, ennen kuin sä niin kuin opit, että ne on hirmu vaikeita asioita. Jos et sä ole ikinä saanut ajaa hyvää hevosta, niin sä et tiedä, mitä hyvää hevosta. Se on just noin, että jos sulla aina vaan niitä, tai mulla ainakin kesti todella pitkään, ennen kuin mä tajusin, miten huonoja ne mun hevoset silloin ennen on ollut, koska ei niin kuin tiennyt paremmasta. Koska sulla oli hoitajatausta. Niin, nimenomaan. Hoitajahan hoitaa aina, oli se hyvä tai huono, niin se tekee aina sen parhaansa sille. Niin se on vielä vaikeampi sitten ruveta ja sitä sisäistä. Ja sitten ei ollut sit muutenkaan sellaista niinku näkemystä, ei tiennyt mitä ne hyvät hevoset oikeasti on. Sitähän ei opi ennen kuin niitä hyviä hevosia rupeaa saamaan. Niin sitten rupeaa. Mutta niillä huonoilla hevosilla saa siihen semmoisen perustan ja pohjan. Kyllä. Että sitten kun ei ikinä ole minkäänlaisen hevosen kanssa mitään ongelmia, niin silloin tämä on hieno. Silloin on hieno olla ravivalmentaja, mä väitän näin. Ja sitten vasta kun niitä hyviä tulee, herran jumala, sitten rupeaa oppimaan. Ei, mutta siis se on, sitten sä tajut sen kaiken, mitä niiden huonojen kanssa. Se hevonen opettaa. Niin. Ja hyvä hevonen. Nimenomaan. Mutta se tarvii myös ne, niin kuin ne huonommat se hevoset. Se on se perusjuttu. Pitää ensin tehdä se perusasia, että oppii ne perusasia. Kyllä.
Tähän aina mennään perusasioissa, oli hyvä tai huono hevonen. Joo, nimenomaan. Mutta sitten se, kun se hyviä hevosia on, niin tämä homma. Ja sitten siinä on vähän sekin, että kun on joku parempi hevonen, niin sitten sitä oppii luottaa. Joo, joo. Se nimenomaan. Sitten niinku tietää sen, niinku luottaa siihen omaan fiilikseen. Kun treenataan hevosta, niin mä oon koko aika sanonut näin, että älä ajattele, että olet hyvä treenari, vaan luota hevoseen. Niin, nimenomaan. Luota hevoseen. Sitä niin kuin pullataikina nostatetaan. Ja mut se on taas sitten vasta se oma niinku, juttuunsa. Mutta sitten kun on sen tajunnut, niin sitten on tajunnut aika kyllä. paljon, mutta kyllä mulla ainakin kesti rämpiä aika pitkään. 40 vuotta, tässä on esimerkki, 40 vuotta. Näin se meni. Ehkä ei mä en ole sitten vielä tajunnutkaan ihan kaikkea. Kyllä kannattaa jotain muuta tehdä, jos haluaa helpolla niin. saada elantonsa. Tälle alalle ei kannata ruveta. Mutta pääseekö milläkään alalle huipulla helpolla? Joo, ja missä saa tämmöisiä elämyksiä? Niin. Ehkä missä muut saa sitten niistä omista jutuista, mutta... Joo, mä oon sanonut tälläin mun mielestä. Kissat ja koirat, ne on helvetin kivoja, mutta hevosta ei voita mikään. Ootteko samaa mieltä? No joo. Se on ylivoimaisen viisas eläin. Ja sitten jatketaan Kuopio Stakesiin ja Biofarm Cupin finaaliin myös. Ja oikeastaan aloitetaan siitä, koska Erkki-Pekka Mäkisellä on Graceful Swamp, eli sämpylä siellä. Joo. Mitä sämpylälle kuuluu? Hyvää kuuluu. Maistuu hyvältä. Kyllä, sämpylä maistuu hyvältä. Että siellä se tarhassa oleilee, kaikessa rauhassa ihmettelee. Pällistelee, katselee, että onko likkoja näkyvillä. No, palataan viime starttiin vielä lyhyesti. Voitti Seppele ajon, mutta sä olit vähän niin kuin, että ei ollut ihan. Joo. Oliko se sinä vai Moilanen, joka Aku oli? Siinä heti sanoi, että ei se oikein ollut hyvä. Että. Mutta sitten se Moilasen emäntä Minna sanoi mulle tuolla, että ei se ikinä ole tyytyväinen. Että aina sen mielestä kaikki huonosti on. Että sitten mä rupesin niin kuin suhteuttaa ja seuraavana päivänä taivutteli hevosen läpi, niin ei se nyt. Sanotaan näin, että totta kai kova lähtö, niin jotain pientä näkyy heti semmoisen jälkeen, mutta kaiken kaikkiaan niin kyllä meillä kaikki hyvin. Ei ole mitään isompia ongelmia. Se on irtopala toisessa takakintereessä. Eläinlääkäri on silloin ennen huutokauppaa kirjoittanut semmoisen paperin, että sitä ei ole ehkä pakko hänen mielestä poistaa. Mutta tuossa tota, niin, sitten 2-vuotissyksynä, taikka kesää se oli heinä-elokuun vaihdetta, Kimmo Elfingin luona kävin siinä Teivossa ja Kimmo sanoi, että kyllä me se voidaan sieltä ottaa, mutta sitten mä katsoin seuraavana päivänä, että viikko sinne hevosenomistaja pokaaliin aikaan. Mä tehän, että nyt helvetti tässä kerkiä enää poistaa, että ja sitten on ajettu kilpaa ja siellä se on ollut ja mukana tulee ja päivä kerralla. Toivotaan, ettei se aiheuta ongelmia, mutta jos aiheuttaa, niin sittenhän se on joskus tietysti poistettava. Kyllähän niitäkin kauhukuvia sitten maalaillaan, että sitten kun niitä ruvetaan poistelemaan tälläin, jälkeenpäin vanhana, niin, ei ne välttämättä palaudu samalle tasolle. Päivä kerrallaan, ei sitä liikaa parane ajatella. Mm. No miten lauantain lähtö? Mitä ajatuksia siitä? No ei siinä mitään, että aamulla soitti sieltä Hannu Alakorpi, että oot hävinnyt tämän lähtörata arpajaiset, niin mä ajattelin, no sehän on tuttua, että joka kertahan mä ne häviän, että kun mä kilpaa ajan, niin tuntuu itsestä siltä, että aina häviää, niin, Riina oli valinnut kakkosradan siitä 20 ja kyllähän mä sitten heti ajattelin, että no niin, en mä nyt ainakaan ykköstä ota, että kyllähän mä nyt voitin näköjään sitten, sain sen kolmosradan, että siitä aku pääsee täräyttää heti eteenpäin, että katsotaan sitten, siinähän on tuommoisessa lähdössä, että paalulla laukkoja ja toivotaan nyt, ettei hirveästi tule kukaan huomio ulospäin sieltä, ketkä siinä paalulla on, että perkele pysykää sillä omalla radalla, sieltä varmaan tullaan aika lujaa. Sittenhän on vaara, jos sieltä joku tuikkaa ulos. Mm. Sehän on siinä sitten. Mutta sen lähdön voi tuolla hevosella nyt ajaa ihan miten vaan. Että sanotaan, että kaiken järjen mukaan se siinä nyt jotain rahoja ainakin saa. Että kuka näitä tietää? Että sitten sen näkee. Että ajettava ne aina on ensin. Mm. Hyvä hevon. Ei voi muuta sanoa. No ei, meillä on kaksi hevosta myös Kuopio Stakesissa, joka on klassinen ikäluokkakilpailu ja kahden hiitin kilpailu. Miten Emma, jos kuskina ajatellaan, niin kun lähdetään ajaan tuommoista, jossa niin kuin lähtökohtaisesti lähdetään siitä, että kaksi kertaa tänään pitää ajaa kilpaa, niin ajatteleeko sen kuinka eri tavalla? No kyllähän siinä tietenkin se riippuu taas sit, mikä lähtöpaikka sulla on ja kaikki tämmöiset, mutta tietenkin ajatushan on se, että sä ajat myöskin sen toisen lähdön samana päivänä ja silloinhan tietenkin eka lähtökin pitää koittaa voittaa, mutta sillä lailla, että jää mahdollisimman paljon pystyy säästämään sitä hevosta siinä ensimmäisessä lähdössä. Mm. Ja näähän on 7-6 kohteita. Joskus pelaajat yrittäneet viisastella, että tällaisia ei saisi olla kohteina, koska onko se vähän niin, että sitten tavallaan kuitenkin säästellään? Niin se varmaan siis se riippuu pitkälti siitä, että mikä lähtöpaikka sulla on. Mm. Tietenkin, jos sulla on niin kuin
ylivoimainen lähdön ykkössuosikki ja sulla on rata 2, niin sä ajat keulaa ja saattaa olla, että sä ajaa niin aika rauhassakin siinä matkalla. Et se tietenkin muuttaa sen asian, mutta et jos sulla on rata 4 ja sulla on niin pienellä riskillä, voit päästä keulaan jollain, niin kuin, ei ehkä ihan ykkössuosikilla, niin silloinhan sun tietenkin kannattaa ottaa se riski ja satsata siinä karsinnassa, jotta sulla olisi edes se chanssi päästä sinne finaaliin. Niin, että se on vähän niin kuin, päästä kuitenkin. Niin, että jos sä haluta jää 2 lähtöä. Ilmeisesti niin kuin, se lähtöratakin siitä, että kuinka karsinnassa on pärjännyt, niin sitten kyllä, arvotaan ne lähtöradat sitä myöten. Niin totta kai niin kuin sun pitää pyrkiä mahdollisimman hyvään suoritukseen, mutta niin, että sä saat sen tehtyä sille hevosille mahdollisimman niin kuin edullisesti. Kyllä. No, Kaisan valmennettava Quite a Boy, jonka kauden avaus tuossa taustalla pyörii, niin mennään ekaksi siihen Turun starttiin, mitä ajatuksia jäi siitä. Se oli tosi hyvä ja oikeastaan semmoinen niin kuin pitikin olla, että sillä on ollut hyvä talvi ja se on hyvä kehittyvä hevonen ja saatu niin kuin tehdä tosi niin kuin hyvin sen kanssa asioita, että kaikki on mennyt niin kuin on haluttu ja no juoksusta tuli vähän raskas, kun joutui tuohon johtavan rinnalle, mutta Olli ajoi tosi fiksusti ja tasaisesti ja ei siinä ollut ollenkaan kaikki pelissä, että kunhan nyt niin kuin vaan sai siitä startin, juoksi rautakengässä ilman lappuja, ilman mitään ja Olli sai hevoseen tuntumaan ja tykkäsi siitä kovasti ja tietysti nyt sitten kasirata Kuopioon, niin kyllähän se käytännössä vie kaikki mahdollisuudet. Kyllä mä uskon, että se menee finaaliin, mutta sitten taas todennäköisesti kun kasiradalta ei pysty niin kuin olemaan sijoilla 1, 2, 3, vaikea uskoa ainakaan, niin sitten saat huonon paikan finaaliin, jos pääset sinne, niin sitten niin kuin pitää ottaa mitä saa. Että ei, siinä on tosi hyviä hevosia vastassa kumminkin. Että kyllä, niin kuin on puhuttu, niin lähtöpaikat ratkaisee niin älyttömästi. No EP:llä oli vähän parempi lähtörata. Joo, mulla oli hyvä. Sattu kerrankin nyt, että kuinka tässä nyt näin kävikään. Niin. Että kyllä mulla aika usein on toi Kaisan paikka siinä. Mm. Mutta sanotaan näin, että nämä on 4-vuotiaita hevosia, niin kyllä näitä sen verran treenattu on, että kyllä nämä jaksaa sen maililla sen 2 kertaa rykästä. Mutta olihan se Bold Eagle esimerkiksi hyvä esimerkki viime vuonna Elitloopet karsinnassa 0-8 ja mitä se meni. Niin ei persana sitten riittänyt kuitenkaan siinä finaalissa. Että yli kyllä hevonen, niin nämä on mielenkiintoisia. Mutta sitähän tässä just hajetaan, että mielenkiintoisia ravilähtöjä. Tämä on nyt vähän erilainen ja ollaan kiitollisia, että ei aina ole se 2100 ja niin, kun kaikki valittaa. Nyt me saatiin tähän tätä väriä. Ja ehkä niin kuin pelaajien, vaikka jos on 2 niin kuin, tai että ne on 7-6 kohteita, niin sitten ehkä pelaajatkin joutuu vähän miettimään normaalia enemmän, niin eikö sekin ole ihan hyvä. Ja sitten tuo sitä omaa mielenkiintoa, eihän se helpoksi tee asiaa, mutta joudutaan vähän niin kuin miettimään. Jos vähän miettii, että millä niin lasetetaan ihan täysin. Mutta maili ja Pekka Korpikin on siellä seassa, niin todennäköisesti urku auki lasketaan heti. Eikö säkin ajaa siellä? Eikö sä kiinni auton takaa? Sanotaanko näin, että onhan se meille kaikille semmoinen sitten juttu, että miten meidän hevonen kestää sen vinoon. Niin. Koska ei sitä kukaan tiedä, kun se on kaikille ensin. Sittenhän se tulee se puolen tunnin peilisessio siellä kotona illalla. Riittääks puoli tuntia? Mulla ei. Aamua asti. Mutta tosiaan ei ne enää sille ole mitään varsoja ja kaikilla. Jos ne 3-vuotiaana vaikka menee vähän lahjoilla ja näin, mutta kyllä 4-vuotiaat, kyllä ne tuossa kohtaa. Ei ne ole tuossa kisassa mukana, jos ajatellaan, että mitenköhän tämä raukka nyt jaksaa. Tai ainakin mä haluaisin uskoa näin. Kyllä. Ja maililahan usein, että keula siinä sen vie, mutta kyllä sitten jos ylivauhtia puhutaan karsinnassa ja se finaali on ylivauhtia, niin kyllä siellä sitten voi aukeilla yllättävästi. Ja sitten just jos on esimerkiksi joku, joka karsinassa jää pussiin, pääsee finaaliin, ja sitten se saa sopivan reissun finaalissa, niin sillä saattaa taas olla sit niinku verrattain niinku enemmän painetta pöntössä vielä. Mutta Kuopiossa tarvii muistaa se viime, mä oon siellä opiskellut sitä Kuopion viimeistä kurivia tässä. Siellä hävii ihan hirveän. Siis aina kun mä oon käynyt ajamassa ja mä oon vähän sieltä takaa tullut, niin siinä, jos sä oot 3:nnella, niin sä häviät 10 metriä siinä kurvan lopussa sille keulahevoselle. Että kyllä Kuopio on vähän semmoinen, että kuka keulassa tulee loppusuoralle, niin sillä on aika vahva ote siitä lähdöstä. No, haluaisitko ajaa keulasta? Totta kai. Ilman muuta. Aina. Kyllä siihen on tarkoitus pyrkiä. Maili, niin ei siinä oikein ole 2 sanaa. Niin. Lähteekö molemmat riittävän lujaa? Lähtee lujaa. Pekka on siinä Rosisrotrikon rinnalla siinä 2:ssa, niin mulla lähtee siis todella lujaa se Rosisrotriko. Että nyt voidaan katsoa sitten, että onko Seinäjoella antoi mulle vähän runtua Vixbrehliille, niin voi olla, että minäkin annan nyt vähän runtua sitten. Mutta katsotaan nyt, että yritetään järki pitää päässä, että leikki leikkinä. Että Vixbrehliillä
jos vaan, että sillä on laukan mahdollisuus, se on erikoinen hevonen, että tota, luulisin nytten tietäväni, kuinka sinne auton perään pitää mennä, mutta aina, ne, aina on uusi päivä ja uusi kilpailu, että pieni laukkariski sillä Vixbrechtillä on, mutta toivotaan, että saisi sen pysyä rauhallisena sen päivän, että siinä kaikki menisi nappiin, niin se menee kyllä lujaa sen karsinnan siitä sitten, mutta saapas nähdä. Otsot Luka vastassa, mitä ajatuksia? No kyllä se voitti sen täällä siinä ekassa lähössä ja aika lailla istumalla istuttiin siinä, että mun hevonen on tällä hetkellä parempi, mitä se oli siinä Derbyn talvisuosikissa. Että kyllä mä oon ihan toiveikas ja positiivisin mielin, mutta aina nämä lähdöt on ajettava ensin, että mielenkiintoista. Hieno kilpailu tulossa. Kuopiossa mielenkiintoisia lähtöjä myös näiden lisäksi, eli Midnight Hour ja T-Rex muun muassa kohtaa lämminveristä avoimessa lähössä ja tietysti kun eletään tämmöistä Elite Loppetin alusaikaa, niin Midnight Hour on vilissy myös mahdollisena Elite Loppet-hevosena. Toivotaan nyt, että se pääsisi sinne Elite Loppetin. Mm. Kyllä ollaan hengessä Ossille vaan peukkuja täällä, että ilman muuta työnnetään sitä nyt tästä, työnnetään mitään. Tehdään kaikkea. Viiden tappia ainakin joo, varmaan sinne, sitten, sinne jos... Joo, tapauksessa. Niin, ja, mutta toishan se hieno nähdä sitten pääkisassa. Niin. Mutta ainakin mä jonkun tallikommentin luin, niin siinä oli vähän niin kuin sillä mallilla niin se kommentti, että startti ei niin ajeta urku auki, että se, koska se lähtee survallaan joka tapauksessa. Mutta kyllä sen on pakko niin, voittaa. Et sen pitää antaa kyllä näyttöjä taas niin, sitten. Jos haluaa niin kuin sinne, niin, mutta Sviiden kappi, joo, kyllä se Iikan on nyt valitettavasti ladattava, että sen on voitettava toi lähtö. Sviiden kappi on paikka, samaa mieltä, jos haluaa edes loppettiin, niin sitten pitää. Mutta onhan siinä kaikki mahdollisuudet voittaa. On ehdottomasti, mutta T-Rexhän oli kyllä tosi hyvä Jokimaalla, että aika eri sitä... hevonen kuin Seinäjoella. Varmaan silläkin on sitten, jos se voittaa, niin se voi olla, että se pääsee. Niin, kuka näitä heinaatko? En osaa sanoa, sitten se nähdään. Mielenkiintoista. Sitten taas T-Rex, niin vaikka sillä on 8 paikka, niin jos Midnight Hourilla ajetaan keulasta tai kun todennäköisesti ajetaan keulasta, niin sitten taas siinä välissä ei ole yhtään semmoista hevosta, joka haluaa ajaa kuolemapaikalta, niin T-Rexhän pääsee niin kuin kaiken järjen mukaan. Niin kuolemapaikalle ihan helposti. Sanotaan näin, että siinä on 8 paikkaa auki, niin kyllä siinä nyt, jos suomalaiset tekee huippuesitykset, niin kuka ties vaikka pari suomalaista sitten sit taas, mutta kun mun mielestä sitten taas niinku, ainakin viime esitysten perusteella, niin T-Rexi on niinku kovempi vääntäjä kuin sitten taas Midnight Hour. Mutta onhan on Midnight Hour ihan huippu. Kyllä mun mielestä Midnight Hour on Elisopet, hevonen ja T-Rex ei ole. Ja Opus Tour Prize voittaja, niin kyllähän siellä ruotsalaisetkin. Niin, kyllä ne muistaa, ne muistaa sen. Kyllä silloin ja siis tämä ei ollut yhtään T-Rexiä, niin kuin en väheksy sitä, mutta mä pidän mitään Taureen niin hyvänä viime kauden perusteella oikeasti nythän, niin kuin kovana hevosena. Ja nythän Minna Tauri oli viime starttiinhan, se oli hyvä, se tuli kun joo. Että siinä oli niin ihan eri meininki kuin niihin edellisiin. Ja se on enemmän sprinteri kuin T-Rex. Kyllä. Toisaan se hienoa, jos siellä olisi 2 suomalaista. Oishan se ihan mahtavaa. Ois. Niin, miten kaiken kaikkiaan tuo Elite Loppetin kasaaminen, kun tässä tuntui alkuviikosta, että niillä oli niin kuin kaikki vielä kutsumatta. Niin, kyllä siinä kansallisuuksilla on merkitystä. Mä väittäisin näin, että kyllä ne nyt miettii siellä, että halutaanko me sitten vähän eri kansallisuuksia sinne. Että. Ja sehän, kyllähän se sen yleisön kannalta olisi ihan mahti juttu. Untersteinerin hevonen olisi ollut hieno nähdä siellä. Olis, se on mun nyt uusi suosikkihevonen. Se on jotenkin aivan mahtava nuori hevonen. Mutta ja se ei lähde sinne. Se on 5-vuotias. Niin, ja ymmärrän niin kuin täysin, että ei niin kuin lähde, mutta että se olisi ollut mun niin kuin semmoinen ehdoton mielenkiintoheppa siinä. No, Kuopiossa myös Suomen hevoset huiput kohtaa, eli Pitteri ja Välähdys ja Saaga S muun muassa Savo-ajossa, niin otetaan lyhyt kierros, kuka voittaa, mitä EP sanoo. Kyllä Pitteri taitaa nyt ruveta paranteleen, että kyllä mä niin kuin Pitteriin luotan. Niin hyvä oli tauolta kyllä. Joo. Mitäs Kais? No, Suomen hevosista ei voi koskaan tietää, kuka niistä voittaa, mutta että kyllä mä uskon, että Välähdyksestäkin ruvetaan näkemään, että sehän on ottanut hirmu hyvin vauhtia, vaikka se on ollut vähän semmoista sekavaa ehkä muuten, mutta ei sekään kauhean kaukana se sen huippukunta varmaan ole. Kyllä mä oon kanssa sitä mieltä, että jos Välähdys vaan niin lähtee voltista raviin, että se on tietenkin aina se mielenkiintoinen, että siitä lähtee nyt niin kuin kovaa avaavia vierestä, niin siinä on niin kuin aina se pikku riski, että se lähtee siitä rynnimään. Että jos se menee ravia, niin mun mielestä silloin taas niin kuin pari starttia paussin jälkeen kropassa ja Vitterillä on taas vasta 1, että kyllä kauhean mielenkiintoista. Niin ja jos se lähtee ravia, niin se on varmaan aika nopeasti siellä niin, että Vitter taas, jos niin Välähdys rupeaa sinne jotaan söheltää siinä lähtiessä
ja Vitter taas lähtee niin varmasti raviin. Että. Ja Saaka S on yleensä tehnyt tosi kovat juoksut, kun on ollut kovia orita, niin se on pikkusen aina, niin kuin ehkä voi sanoa, ylittänyt vielä itsensä, että se on mahtava kilpailija. Että ja viimeksi oli hyvä kumminkin. Kyllä. Niin ja 20 metriä saa kuitenkin etumatka. Joo. Ei tiedä, vaikka on ykkönen maalissa. Niin, kyllä. Onnea ja menestystä. Parantaa tälleen kevään. Mielenkiintoinen lähtö. Ja mielenkiinto on kyllä koko ravitkin. Toivotetaan ensinnäkin teille kovasti paljon onnea sinne, kiitos. Kuopioon ja kiitos vierailusta kaikille kolmelle. Ja kiitos. Ensi viikolla sitten runsaasti elitloppet asiaa turpakäräjilläkin. Kevään kohokohta lähestyy.